Juhani, mä oon Jaakko. Terve, minä on Anna. Tervetuloa meidän ekaan kesämestarisarjan jaksoon. Kyllä, täällä on kesämestarin reppu. Mutta mikäs tämä kesämestari oikein onkaan? Kesämestari on semmonen sarja, joka on tässä ensimmäisellä kesäkuun viikolla. Joka päivä tulee yksi jakso ja kaikenlaista tapahtuu. Kyllä. Jokaisessa jaksossa me ollaan jossain kivassa Savonlinnan kesäisessä paikassa. Tänä päivänä me ollaan tultu tänne Riihisaaren Olavinlinnan Pikkukakkosen puiston maisemiin vähän eväsretkelle. Voisinkin laittaa meille pikkasen juotavaa, kun on näin lämmin ihana kesäinen päivä. Joo. Kaikenlaisia kesätekemisiä meillä on. Meillä on haasteita ja muuta puuhaa. Ja sitten meillä on mestarivinkki. Kyllä. Mestarivinkki löytyy aina täältä kesämestarin repusta. Ja usein se on Raamatusta, Vanhasta testamentista, sananlaskujen kirjasta. Taitaa siellä joku olla Uudesta testamentistakin sitten. Sitä ei tiedä. Mutta tosiaan, tämä meidän tämän päivän kesätekeminen on tää piknikki. Sen kunniaksi voisi vähän. Sen kunniaksi voisi ottaa pikkuhöps. Kippis. Mutta sitten, entäs se haaste? Minulla sitä ei ole tälle päivälle varattuna. Nyt käy jännittämään, koska se on sitten... Mulla. Joo. Ja se ei tähän näy ehkä kauhean hyvin, mutta tuolla on tuo Pikkukakkosen uimaranta ja mä suunnittelin, että me mennään sinne. Mulla ei ole uimapukua kyllä mukana. No en mä olla kyllä järveen vielä menossa. Minusta se on aika kylmää varmaan vielä se vesi. En oo kyllä kokeillut, mutta ootko sä? Niinpä. Minulla kyllä on talviturkki jo heitettynä. Mutta vaikka en haasteesta sen enempää tiedä, niin uskallan sanoa, että otan haasteen vastaan. Selvä. Ootapa kun näet. No niin. Kesämestari haaste on sellainen haaste, jonka sinäkin pystyt suorittamaan. Mutta me tehdään se tässä sillä tavalla, että me kilpaillaan keskenään. Okei. Sulla on siellä kesämestarin haasteen palkinnot tai voittajan merkki. Tässä on kesämestarihaasteen voittajalle upea mestarihattu. Kruunu, jota saa kantaa aina sitten sinne seuraavaan päivään asti, kun seuraava haaste käydään. Ja sitten häviäjä saapi tollaisen ilostuttajan ja piristävän roolin itselleen. Enää mulle laita sitä, sä voit itse kokeilla. Okei. Okay. Sinä niitä kohta laitat kuitenkin päin. Niin, katsotaan miten käy. Niin. Mutta entäs sitten se haaste? Tässä on meillä sankkoja ja lapioita. Noniin. Osaisitko ajatella, että mitä näillä tehdään? No ehkä hiekkakakkuja. Kyllä. Nyt me tehdään kilpaa hiekkakakkuja. Ja aikaa on 30 minuuttia. Ja kumpi tekee enemmän hiekkakakkuja 30 minuutissa, niin voittaa. Selvä. Ja meillä on upea kuvaaja, joka on myös virallinen ajanottaja. Ja kummas, saanko sä haluat? No punainen olisi minun onnen väri. Punainen it is. Siinä on sulle lapio. Joo. Ja sitten kun ajanottaja on valmis, niin sitten ei kun aikaa ottamaan. Selvä. Älä tule pahoittaa, kun tuli hyvä kakku. Sieltä taikoja tarina. Tosi hyvä kakku.
siihen tässä tulee. Eikä tuu. Tää on kyllä kivaa. Ja aika. Mitenhän tässä haasteessa kävi? Se tarkistetaan kuule kuvanauhalta. Niin, nyt on kuvanauha tarkistettu ja kyllähän siinä kävi sillä tavalla, että tuota, Anna taisi voittaa. Anna taisi voittaa. Tiukasti yhdellä. 1, 2, 3, 4. 1, 2 ja 3. Joo, ja sitten mitäs täältä repusta löytyikään? No sitten tuota, voittajan hattu. Noin. Kiitos. Ja sitten minä hyvänä häviäjänä niin piristän sitten ihmisiä tällä omalla outfitillani. Kyllä. Me ollaan ihan hauskoja kesähyönteisiä täällä hiekkarannalla. No, mutta oliks meillä vielä jotakin? No onhan niin. Meillä. Sinäkin pääset testaa tätä haastetta, jos sinä haluat testata tätä, niin tarvit siihen sankon, lapion ja hiekkaa. Käy kertoa meille, että miten sulla meni. Oliko parempi kuin Anna? No, ei varmaan kauheasti tarvi siihen, että on parempi kuin minä, mutta käy kertomassa. Meillä on Facebook-sivut, kouluikäiset Savonlinnan seurakunnassa. Ja käy sieltä etsimässä tää päivitys. Käy siihen kertomassa, että miten sulla meni. Ja kaikki, jotka osallistuu tämän viikon aikana näihin haasteisiin, näitä tulee lisääkin, niin osallistuu samalla kesäpaketin arvontaan. Ja kesäpaketti on vähän semmoinen mysteeripaketti vielä, mutta kaikkea kivaa kesäistä tekemistä kuuluu sitten siihen. Hmm. No, sitten vielä on yksi juttu tälle päivälle. Meidän kesämestari reppu kätkee myös aina sisällensä mestarin vinkin, niin kuin oli jo tuossa aiemmin puhetta. Ja tänä päivänä täällä rannan tuntumassa meidän mestarin vinkki on tällainen. Veden kalvossa näet kasvosi, lähimmäisessä näet sydämesi. Sananlaskujen kirjasta luku 27 ja jae 19. No, tämän minä ymmärrän. Mitä se tarkoittaa? Niin. Se sieltä näkyy se kuvajainen, mutta lähimmäisessä näet sydämesi. Ei, niin. Mutta minun sydän on täällä kyllä, ei se tänään mihinkään. Kyllä. Ja lähimmäinen on sitten taas tässä. Niin. No, onko se nyt sitten sitä, että se miten me kohdellaan toinen toisiamme, millaisia kavereita me ollaan toinen toisellemme, niin se kertoo siitä, että millaisia ihmisiä me ollaan. Niin. Että jos minä jaksan olla semmonen niin kuin hyvä kaveri toisille, niin tietysti silloin elämä ylipäänsä on niinku kivempaa, mutta se kertoo myös siitä, että minun sydämessä kasvaa silloin hyvyyttä. Hmm. Niin se varmaan on. Hmm. No, tätä me jäähän nyt vähän pohdiskelemaan. Oli aikamoinen mestarivinkki tänä päivänä. Ja mihinpä nyt sitten lähdetään? Eikö se ollut tuonne päin? Kyllä se oli tuonne päin. Ai se oli tuonne päin. No. Sinne siis. Sinne siis. Huomiseen. Moikka! Moi moi!